se on Jussi täällä ja, ja tota, no niin, taas näitä viikon asioita vähän perkaillaan tässä näin ja, ja tota, mä otin nyt taas vähän niin kuin teemapohjaisen lähestymistavan ja, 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 vähän niin kuin hankalahkonkin tavan tai hankalan asian ja, ja, se on noin valuutat ja, ja siis valuutat ovat Ö, siis on, ne ovat yksi niin kuin, tärkeimmistä asioista koko ajan, kun me mietitään sitä, että mihin, mihin näitä pääomia pitäisi allokoida, koska kyllä se niin kuin, valuutasta tuleva tuotto, niin se voi olla merkittävä, no se tappiokin voi olla merkittävä, joka sieltä tulee, tai sitten ne on, on, on otettava huomioon. Mut joo, mennään valuuttoihin ja, ja, näihin päävaluuttoihin, ja, ja, ja pikkusen tota, niin dollaria yhdestä näkövinkkelistä, niin perusvinkkelistä ekaksi. Ja sitten niin todella mielenkiintoinen maailma tuo Jenin maailma, Japanin maailma ja sitten tämmöinen niin vähän arkisempi ää, Kiinan juonin maailma. Ja sitten, sitten tota, niin horisonttiin vielä loppuun, että tuollainen et agenda olisi, olisi, tällä kertaa. Ja mä menen nyt tuohon tohon, tota, tohon tota ää, dollariin ekaksi ja ja tota, dollarihan on silleen kaikkein tärkein, koska se on se maailman hallitseva valuutta. Ja jos dollari vahvistuu, niin siis se toinen termi on, että se kallistuu. Niin silloin maailmassa aika moni asia kallistuu. Ja se, se tarkoittaa kyllä aika aikamoista rasitusta maailman taloudelle. Toi on hyvä muistaa. Noin. No, nyt lähdetään funderaa, että ja meidän markkinoilla täällä nyt todella funderataan, että hei, mihin toi dollari menee, ja ja, ja tota, tämä kuva on niinku tämän tyyppinen. Tämä lähtee täältä vuodesta 2021, tämä kuva, minkä olen piirtänyt, ja se lähtee tuosta näin. Ja, ja tuossa näette, että yhdellä dollarilla, jos on tuo dollari, eurodollarisuuden, eli tuo 1,20, eli euro on ollut 20 verrattuna dollariin ja sitten se on niinku tipahtanut, eli se on niinku heikentynyt, niin näette, että tämä vahvistuminen on aika, aika niinku systemaattinen, systemaattinen, pitkä, pitkähkö ää, lasku. Ja, että dollarin arvo heikkeni aina tänne niin kuin kaksi, kaksi, vuoden, sanotaanko tuohon syksyyn saakka. No mikä tässä nyt se juttu nyt oli? Niin se juttu on se, että, että sehän riippuu siitä, että minkälaista tuottoa sä saat niille dollari sijoituksille, eli se on niin kuin korkoero yksinkertaisesti. Ja, ja, mä laitoin tähän nyt tämän korkoeron, ja tämä on Mä kutsun tätä myös rahapolitiikkaa eroksi, eli tässä näkyy se, että minkä verran Fed on nostanut korkoa, ja minkä verran, verran tuota EKP on nostanut korkoa, ja tarkemmin ottaen, minkä verran ennustetaan, että nostaa korkoa. Tämä tarkennus vielä siihen. Mutta tuosta näette, että joo, että kyllähän tuo niin Yhdysvaltain korko on tuottanut paljon paremmin, jolloin on aika loogista, että, että täällä näin dollari on sitten, vahvistunut, eli sen kysyntä on, on kasvanut. No, mutta se osaa no, huippu. Eli ton jälkeen tämä, tämä, tuottoero on lähtenyt laskemaan, mutta tämä on edelleen täällä tämä dollari on jatkanut sitten vahvistumistaan. Ja, ja tätä on niin hyvä sille vähän funderata, koska tästä tulee vielä sitten yksi ulottuvuus tähän, tähän niin asiaan, ja se on se, että mikä on kasvuero. Se kasvuero pitäisi näkyä siellä korkoerossa erossa aika lailla niin kuin nopeasti tai suoraan, mutta kun ei se näy, niin silloin me joudutaan ottamaan myös tuo kasvuero tähän tarkasteluun. Ja, ja mä nyt sanoisin, että, että tämä vahvistuminen jatkui sen takia, että täällä taas tämä kasvuero, eli kun me mennään tähän suuntaan, niin Yhdysvallat on kasvanut paremmin kuin Eurooppa. Se kasvuero on tehnyt sen, että tämä dollari on jatkanut vahvistumista tuohon pisteeseen. Mutta sitten edelleen täällä tämä korkoero pienenee, mutta se kasvuerokin on lähtenyt pienenemään, niin sitten näette tämän, että yes. No nythän tässä tota, ä, dollari on alkanut ä, heikkenemään. Me tullaan tuohon pisteeseen, ja me ollaan tässä niinku nykyhetkessä, me ollaan kaksi, kolme, niin tuossa on niinku joku aika meillä mennyt, että et saatiin tuonne jonkunlainen ä, huippu tuossa noin, ja mitäs nyt? No nyt jälleen ä, dollari on jonkin verran vahvistunut. Ei tämä nyt mikään iso liike ole, mutta, mutta on silleen tosi tärkeä, koska nyt markkinoilla puhutaan paljon siitä, että tämä heikkeneminen olisi niin kuin iso trendi ja nyt tämä olisi jo katkenut tuossa noin ja nyt sitten lähdetään siihen suuntaan, että, että, että ää, dollari heikkenisi nyt sitten niin kuin pidemmän aikaa. Eli tuo vahvistuminen tuossa noin ja nyt ei tämä heikkeneminen jatkaisi pidemmän aikaa, mutta ei tästä nyt oikein tiedä. No mä Ää, arvioin tätä tilannetta sillä tavalla, että mä katsoin, että hei, että tota, itse asiassa tämä kasvuero on nyt tää on Yhdysvallat kasvaa selvästi paremmin. Ja tämän mä olen ottanut tuolta ostopäällikköjen indeksistä ja on verrannut sitten Yhdysvaltain teollisuuden indeksiä ja sitten Saksan teollisuuden indeksiä. Ja mä saan siitä tämän, tämän harmaan käyrän tänne. Ja. Ja tämä on niin kuin korkealla. Ja nyt Minusta tuntuu, että niin markkinakin on herännyt siihen, että hei, tämä kasvuero on näin merkittävä, niin se markkino on herännyt ja lähtenyt hinnoittelemaan myös sitä ää, kasvavaa korkoeroa. Ja se on niin tässä näin. Ja sen takia tämä on lähtenyt täällä, tämä dollari, nyt sitten uudelleen vahvistumaan. Tästä eteenpäin, niin, niin mä sanoisin, että kannattaa katsoa kahta asiaa. Ja eka on kyllä se, että tuo Saksan teollisuuden ostopäällikköjen indeksi. Ee, niin se oli kyllä heikko. Se oli se 4-3. Taidettiin puhua sitä viime kerralla. Ja jos tämä niin kuin jatkuu heikkona tai vielä heikkenee, niin sitten me odotetaan kyllä niin kuin funderaa, että kuinka paljon tuo EKP pystyy nostamaan korkoa. Ja jos ei se pystykään nostamaan niin paljon kuin ajatellaan, niin se tarkoittaa sitä, että tämä korkoero lähtee täältä kasvaa. Se on ensimmäinen asia, jota pitää tarkastella. Tämä on minun mielestäni niin uusi asia. Et, et, siis Saksan teollisuuden näkymät ovat sen verran paljon heikentyneet, että se tulee nyt tänne keskusteluun selkeämmin mukaan. No, Sitten toinen, joka on taas tuttua vanhaa, on tuo Yhdysvaltain työmarkkinat. Ja, ja siinähän viime viikon perjantaina saatiin taas uusi ää, raportti. Siinä oli toukokuun työllisyysluvut ja uusia työpaikkoja tosi reippaasti. 339 ää, 100 000 ja odotus oli vain 100 000, ja tämä oli muuten 14 kuukaus perä, peräkkäin, kun työmarkkinat olivat vahvemmat kuin odotettiin. Siis 14 kuukausi. Tämä kertoo siitä, miten markkina ei kertakaikkiaan ymmärrä vieläkään sitä, että miten vahvat tuo Yhdysvaltain työmarkkina on ollut, ja mä väitän, on edelleen. No, sitten tämä oli ristiriitainen raportti, koska vaikka työpaikkoja syntyi näin paljon, niin kuitenkin työttömyys nousi 4,3-4,7. No laaja työttömyys nousi vain 0,1 prosenttia. Eli tässä joku niin kuin mättää ihan selvästi. No sit Sitä voi vähän katsoa laajemminkin, mutta, mutta kyllä niin kuin edelleen ää, yleiskuva on se, että että kyllä se Yhdysvaltain työmarkkina on vahva, ja, ja niin kuin se, mitä siellä niin kuin korossa ajatellaan, että nyt sitten ollaan vähän niin funderaa uudestaan, että pitäisikö niitä korkoja kuitenkin nostaa enemmän kuin ollaan ajateltu, niin mä sanon, että se ajatus on edelleen, niin kuin, se ajatus on nyt voimassa. Eli ihan tässä näin, niin kuin, niin kuin tässä tämän vuoden aikana, niin, niin tuota, ei tämä ole niin kuin ollenkaan selvä, että, että dollarin heikkeneminen, eli matka tuonne ylöspäin jatkuisi. Kyllä tämä on niin kuin, niin kuin, nyt vähän niin harkittava uudestaan. Se oli niin kuin sitä. Sitten mä tuun, tuun, tuohon Japaniin ja tämä on kyllä aikamoinen juttu. Eli siis tämä eksperimentti, mitä siellä tehdään, niin tämä on vertaansa vailla. Ja tämä on dekkaria. Mun tämä on niin kuin talousdekkaria. Saa nähdä, miten tämä päättyy. Okei, mä pikkusen käytän tähän nyt aikaa. Mä menen sitten sen Kiinan nopeammin. Mut joo, otetaan noin muutama perusluku tässä näin, ja, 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 siis inflaatio tietenkin, ja nyt se pohjahintainflaatio, joka on se tärkempi inflaatio, niin se on Japanissa 4,1, ja se on täällä tämä, ja tuossa oli noita, noita, kulutusveroja, oli, oli tuossa noin, älkää sitä kattoko, mutta nyt katso, tätä kannattaa katsoa, tämä on mennyt tuonne nelosen päälle, tosiaan tuo 4,1, ja tällä lähtee 0,0, ja, ja tämä on korkea, tavoite on kakkonen, eli nyt me ollaan siis inflaatiossa selvästi yli tavoitteen. Näin. No, ohjauskorko miinus, miinuksella 0,1 ja sitten se poikkeus, mikä maailmassa on, on se, että pitkä korko, 10 vuoden korko, niin se on kiinnitetty 0,5. Me puhutaan korkokatosta. Ja, ja siis pitkä korkokaan ei pääse nousemaan yleensähän sen annetaan nousta aina sen mukaan, kun tuo inflaatio menee, mutta nyt vaikka inflaatio kiihtyy, niin tuo pitkä ei nouse. Se on, iso, se on niinku iso asia, joka luo paineita markkinoille, koska pitkä haluaisi nousta, tai sen niinku sijoittajat ajattelevat, että se nousee, koska se pitäisi hinnoitella inflaatiota, mutta se ei tee sitä, koska keskuspankki on kiinnittänyt sen tuon 0,5. No sitten tulee tämä, tää, tota, mitä äskenkin tuossa juteltiin, se korkoerokeskustelu. Ainahan siellä on se Yhdysvaltain korko toisella puolella ja nyt sitten siellä on se Japanin korko toisella puolella. Ja kun Japanin korko on kiinnitetty, tuo kymppivuodenkin korko, niin silloin tämä korkoero riippuu ainoastaan siitä, että minkä verran Yhdysvalloissa nostetaan korkoa. Ja se korkoero taas säätelee sen, että mihin tuo Japanin valuutta menee. Ja, ja nyt tuossa tuo Japanin valuutta, se on tuo. Toi, tota, oranssi, niin näette, että tuossahan se heikkenee. Tuossa kävi vielä heikommalla, sitten se vähän vahvistui, ja nyt se taas on heikentynyt on 140 heikommalle puolelle, ja tämä on myös sellainen taso, että tämä nyt kyllä noterataan markkinoilla, että kyllä on niin nyt kuin heikko on historiansa nähden. Näin. No, nyt tullaan sellaiseen mun mielestä niin kuin hankalaan, mystiseen kohtaan, että miten, miksi tähän niin ollaan haluttu mennä ja miten tästä päästään eteenpäin. Koska siis inflaatio on tosiaan tuo nelonen ja kun korko on nolla, niin se tarkoittaa sitä, että, että mitä enemmän tuo inflaatio nousee, nythän se on niin noussut, niin kuin näette täältä näin. Niin kuin täältä näin. Tuossa on niin tuo nollan raja, niin se on noussut täältä näin, niin se on noussut tuonne niin neloseen, niin silloin se tarkoittaa, että reaalikorko niin on vahvasti miinuksella inflaatio on paljon korkeampi kuin korko, niin reaalikorko on vahvasti miinuksella. Eli sitten voisi jättää sellaisen mielikuvan nyt, että me Japanissa on ollut ultrakevyt rahapolitiikka, niin sitä on kevennetty sen jälkeen merkittävästi. Rahapolitiikka on sitä kevyempää, mitä enemmän miinuksella reaalikorko on. Uhu, pakko sanoa vähän noin. Okei. Okay. No, äh, tässä olisi kyllä niin kuin syytä nyt sitten purkaa toi korkokatto tuolta, että, että toi inflaatio saataisiin jotenkin haltua, että se ei niin liika, liikaa lähtisi laukkaamaan, koska se rahapolitiikka on niin kevyttä. Sehän kevyt rahapolitiikka, niin sehän kiihdyttää inflaatiota. Myös kuvittelisin, että Japanissa näin käy. Japani on oma maailmansa, mutta silti näin pitäisi käydä. No, jos sä, jos sä tota, nyt sit poistasit sen korkokaton, ja, ja antaisi sen koron nousta sieltä niin kuin sille tasolle, mitä tuo inflaatio edellyttää tai inflaation tappaminen edellyttää, niin se olisi kyllä aikamoinen koron nousu. Se olisi niin iso nousu, että tällainen talous, joka on käytännössä ollut ikuisuuden nollakorko maailmassa, niin se ei kyllä kestäisi sitä. Ää, jolloin me tullaan siihen, että, että jos ää, halutaan. Ää, Suitsia jonkin verran inflaatiota, ei tappaa, mutta jos jonkin verran suitsia inflaatiota halutaan jotenkin päästä tästä korkokatto-maailmasta, niin sä voit pikkusen nostaa korkos, voit pikkusen siirtää vaikka sitä korkokattoa ylöspäin. Tämä on ihan niinku todellinen, todellinen mahdollisuus, että näin käy. Tähän tarkoittaa silloin sitä, että vähän riippuu Yhdysvaltain korosta, mutta todennäköisesti tarkoittaa sitä, lähestulkoon varmasti tarkoittaa sitä, että vahvistus ja kaikki sijoitukset, mitkä menee Japaniin, niin, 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 niin jos ne on suojaamattomia, niin ne on niin kuin hyviä sijoituksia, saat sen valuuttatuoton sieltä. Tämä on niin kuin yksi kuva. Mutta se fakta taitaisi nyt kuitenkin olla silleen vähän niin kuin isompi kuva, että sä et voi niin kuin, hirveästi sitä korkoa nostaa, koska talous ei kestäisi sitä. Ja sulla on noin voimakkaasti elvyttävä rahapolitiikka ei reaalikorko on noin minkalla. Mä vähän toistelen näitä asioita, että saatte niin kuin kiinni tätä kuvaa asiaa. Niin tota, siis Japanin keskuspankki oikeastaan mun ainoastaan voi toivoa, että tuo inflaatio hidastuu siltä itsestään. Se on niin kuin se. No, kun se on ollut niin tietenkin tahmeita, että sitä ei ole saatu, niin, niin sehän voidaan niin kuin ajatella sillä Japanin keskuspankissa, että kyllä se sieltä niin hidastuu ihan itsestään. Mutta mä en niin luottaisi tällaisiin asioihin, koska se peruslogiikka on, että jos sä oikein voimakkaasti elvytät, niin inflaatio kiihtyy. Ja nyt Japanin keskuspankki ei voi, niin, kuin, niin kuin se ei niin kuin ajatella, että tämä ei pidä paikkaansa. Se vaan toivoo, että se inflaatio hidastuu itsestään, koska ne ei ne eivät voi nostaa sitä korkoa niin paljon kuin pitäisi, jotta se inflaatio voidaan tappaa. Aikamoinen juttu. No sit, sit tää on niin tämä niin aiheuttaa pohdinta, että miksi tämä on nyt näin. Ja, ja sitten tässä tulee niin se, että no, tähän löytyy semmoinen, semmoinen tota selitys, ja se selitys on se, että, että, Japanin talous on niin velkaantunut, Julkinen velka on 225 prosenttia BKT, ja yksityinenkin on muuten noussut, ja se on 185, eli kyllä Japani on todella velkaantunut talous. Ja, ja jos nyt sitten nostettaisiin, ohjauskorkoa nostettaisiin, korkokatto purettaisiin, niin sehän tarkoittaa sitä, että se, se niin kuin rahoituskustannus valtiolle kasvaisi. Tämä, ei ole, tämä on jo niin hankala asia, koska se kasvaisi niin paljon. Ja Japanissa, jos jossain tämä niin kuin keskuspankin ja valtion välinen yhteistyö, niin se on viety tosi pitkälle. Eli tämä koko homma niin kuin on semmoinen, niin että keskuspankki tavallaan itsenäinen, mutta tavallaan niin kuin keskuspankki valtio kulkee nyt tätä polkua niin yhdessä. No sitten tulee tällainen vähän niin kuin teoreettisempi asia, mikä on kuitenkin niin kuin puoliksi konkretiaa puoliksi teoriaa, ja se on se, että ää, Japanin keskuspankki omistaa valtionlainoja sen verran, kun 30 prosenttia niin kuin ja, ja sitten kun Fed omistaa 33 ja EKP 57, niin jokainen tajuaa, että hei, että no Japanin keskuspankkiä omistaa aivan hillittömän määrän valtionlainoja, ja tässä on tällainen logiikka, että jos Japanin keskuspankki nyt nostaa korkoa, niin se joutuu maksamaan sitä samaa korkoa sitten niille reservitalletuksille, jotka on niin kuin toinen puoli tästä, että ne omistaa noin paljon valtion lainoja, jolloin keskuspankin korkokustannukset lähtee välittömästi kasvamaan, siis välittömästi. Nämä on niin kuin lyhyttä rahaa, se on sitä lyhyttä rahaa pitkää. Siinä ei ole sitä uudelleenrahoituksen koron nousua, vaan tämä tapahtuu heti. Ja, ja tota, ää, nyt kun se, on, se lähtee välittömästi ja kun tuo on noin suuri verrattuna Fedin EKP, niin jokainen ymmärtää, että hitsi vie, että, että niinku sen keskuspankin kustannukset kasvaa rajusti. No nämä on niin kuin yksi asia, niin kuin mä sanoin Japanissa pitkälle, siis keskuspankki ja valtio, eli tätä niin pitää katsoa, ja tälläkin on jokin merkitys, että ne keskuspankin kustannukset kasvaa, ja se keskuspankki todennäköisesti menee, niin kuin, menisi merkittävästi tappiolle. No se, miksi se on niin osittain teoreettinen, on se, että mä en oikein tiedä, että miten se Japanin keskuspankki hoitaa sitten, jos, jos sinne kertyy tappioita, että, että onko se vaan sitä, niin kuin esimerkiksi Yhdysvaltain keskuspankki tekee, että ne siirtää ne tappiot sinne hamaan tulevaisuuden eikä välitä niistä. uk on niin päin, että valtio tulee ja kompensoi ne tappiot, eli korvaa ja, ja niin kuin antaa, tu, niin kuin antaa, tavallaan ö, tukea, onko se tuki oikea termi, sen verran, kun tappioita syntyy, että se keskuspankin tase on taas Mikä mun mielestä on niin kuin kurinalaisen keskuspankkipolitiikan edellytys. Mä en tiedä, ja mä oon kysynytkin että mä en ole ihan varma, mitä Japanin keskuspankki tässä tekee, eli siinä mielessä tavallaan teoreettinen, mutta nyt te näette niin kuin sen, että jos korkoa nostetaan, niin velanhoito, julkisen velanhoito, joka tapauksessa hankaloituu, korkokustannus nousee, ja joka tapauksessa Japanin keskuspankin kanssa korkokulut nousee, ja todennäköisesti Japanin keskuspankin tulos menisi tappiolle. Okei. Okay. No niin, saitte nyt ehkä niin kiinnittää jännitystä tässä näin vähän, mutta, mutta tähän ei, ei niin kuin Tavallaan että tor, tarina niin ei, ei ole ihan vielä kaikki tässä, vaan, vaan siis tässä on siis se mot, mahdollinen motiivi, että, että, että niin japanin keskuspankki pitää tarkoituksella sen koron siellä alhaalla. Ja nyt kun reaalikorko on minkalla, inflaatio siellä jytää, jytää tota, ää, ihan korkealla, niin sehän tarkoittaa sitä, että korkokulu on pienempi kuin se inflaatio, jolloin se valtion velka ja yleensä niin kotitalouksienkin velka, niin sehän pienenee, sitä inflatoidaan. Tämä voi olla yksi ää, Japanin keskuspankin tavoite. En tiedä. Tässä on kyllä, niin kuin, tämä haiskahtaa, että tässä on kyllä tätä tavoitetta, koska tämä on niin raju tämä tilanne. No. Ää, tämä tarkoittaa sitä, että aina ainahan joku maksaa sitten sen. Ja se joka osapuoli, joka maksaa tämän velan äh, pienentämisen tai velkaantuneisuuden pienentämisen, niin se on sitten tallettajat ja, ja sitten äh, korkosijoittajat, jotka sijoittaa sinne äh, riskittömiin lainoihin. Tää, lainoihin mutta niin etuvässä riskittömiin lainoihin, koska niiden tuotto on äh, siellä niin todella äh, matalalla tasolla ja inflaatio koko ajan pienentää sitä arvoa. Eli tämä maksumies löytyy. Se on sillä talletuspuolella, on se maksumies. Huono juttu. Ja tästähän käytetään termiä kuin repressio. Tämä on repressio. Tämä on niin kuin rahoituksellinen repressio. Tai ihan hyvä tietää, tämä on niin kuin ollut sodan jälkeen, kun velkaantuneisuutta pienennettiin ja Japani näyttää nyt sitä myös tekevän. Niin tämä, tämä on niin kuin, niin kuin ihan hyvä termi tolleen muistaa ja sitä voi vähän katella sitten. Mutta tämä myös tarkoittaa sitä, kun se reaalikorko on minkalla, talletukset ei saa yhtään mitään, ää, talous on ultra, ultra, elvy, niin, talous on ultra niin sijoittajathan menee silloin tällaisessa tilanteessa, niin, kuin, niin kuin on nähty, ne menee sinne riskituotteisiin, ne menee erityisesti sinne osakkeisiin. Eli tämä on ihan klassinen, ää, klassinen olosuhde sille, että syntyy kupliva kupla ympäristö osakkeisiin. Mä en ole ihan varma nyt, että onko tämä siellä niinku huomioitu, huomioidaanko tätä. Nythän ei vielä näin ole, mutta siis mä puhun siitä, että tämmöinen ympäristö on rakennettu ja se voi tapahtua. No sitten tähän yhdistää, että, että tota... Ja kun mä katson niitä indeksejä, niin siis kotitaloudet on aika all right, palvelusektori on ihan ok, se on kasvun puolella, teollisuus on kasvun puolella, niin sit saadaan vielä, että se reaalitalouskin on ihan all right, no tietenkin se todennäköisesti all right just sen takia, kun se talouspolitiikka ja rahapolitiikka erityisesti on niin elvyttävä, siis talouspolitiikka yleisesti elvyttävä. Eli, eli tota, nyt jos joku vähän niinku funderaa tota Japania, niin, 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 niin tota, siellä on kyllä niinku se, että et jos niinku se kupla olisi lähtenyt rakenteille, rakentumaan, niin sitä voisi kuplaa yrittää ratsastaa aika pitkälle. No sitten jos tätä tota korkokattoakin vielä jonkun verran nostettaisiin, niin tulisi se valuutan vahvistuminen, niin voisi tulla niinku molemmista suunnasta, siis valuutasta ja sitten osakemarkkinoista sinällään voisi tulla aika muista nostetta, että mä niinku oikein hyvin ymmärrän, että Japanin markkinaa niinku katsellaan. Mutta se riskihän siellä nyt sitten on, jonka mä tässä kuvasin, pidemmällä aikavälillä sehän on siellä, että tämä peli, että miten tämä päättyy, niin on kyllä todella vaikea sanoa, näin. No joo, minusta tässä oli ne kaikkein painavimmat argumentit, jotka liittyy siis myös japanilaisiin osakkeisiin, Tätä kannattaa miettiä, näin. No siis vielä haluan sanoa että Japanissa on niin kuin nämä tilanteet on niin kuin pysynyt ja pysynyt tällaisina ongelmallisina ja aina nämä ongelmat on vain niin kuin, ollut siellä ja ne ei ole koskaan purkaantuneet, niin, niin tota, muistakaa tuo historia on tuommoinen. Silti mä väitän, että, että niin loputtomiin näin ei voi jatkua. Näin. No sitten mennään tuonne tonne, tonne tota, ää, Kiinan valuuttaan, mennään, mennään tuohon Juaniin. Ja, ja tota, jos tuosta oli jonkinlainen rajapyykki tuossa Jenissä, niin sitten on vastaava, se on, se on niinku seiska. Tuossa on taas juonin arvoja ja, ja, ja niinku, tuolla nyt on seiska ja nyt kun me ollaan tä, tämmöinen näin päin, että kun me ollaan laskettu tuon seiskan, seiskan tuota alapuolelle, niin se on sellainen taso taas, että, et niinku, se on pakko noterata. Sitten pitää katsoa, että, et, niinku, tämä on nyt aika heikko, että mitä tämä mahtaa nyt tarkoittaa, että tuo juoni on heikentynyt noin paljon. No, sitten tietenkin aina pitää lähteä hakemaan niitä syitä, eli, eli haetaan se, se, niin kuin, se, taloudellinen kehys tähän ympärille, koska se, että katsoo näitä, niin se ei vielä tarkoita yhtään mitään. Ja, ja tässä näin, niin ihan sama juttu kuin Jenissä, eli, eli tota, sama kuin eurossa, eli siis kaikessa sama, että, että sitä korkoa verrataan siihen Yhdysvaltain korkoon, ja nyt taas ihan samalla tavalla käynyt kuin Jenissä, että se korkoero on kasvanut. Yhdysvallat on nostanut korkoa, niin se on kasvanut. Mutta toisin kuin Jenissä, kun Jenissähän se kiinnitettiin se korko siihen nollaan, niin täällä korot ovat laskeneet. Eli siis Kiinassa korot ovat laskeneet, jolloin se korkoero on kasvanut molemmista suunnista. Yhdysvallat on nostanut korkoa ja Kiinassa korko on laskenut korkoero on kasvanut. Ja, ja se niin kuin tarkoittaa sitä, että on niin helppo ymmärtää, että minkä takia täällä tämä juoni on heikentynyt. Heikkenee, ja sitten kun mä katson tuolta tuon korkoeron, niin se on toi, se on toi tummempi noin, niin näette, että tuolla se vielä kasvaa, mutta tuossa korkoero, korkoero, lähtee supist pienenemään ja tuosta kohtaa supistumaan, ja nyt se on niin kuin minkalla noin paljon, ja se on niinku aika selvä, että vaikka tämä ei ole nyt ihan mikään niinku maailman niinku vaihdettavin maailma tai päämaata se on aika suljettu, niin, niin kyllä se kuitenkin vaikuttaa. Eli, eli tuossa näkyy, että, tämä että korkoero supistuminen täällä ja heikkeneminen menee aika lailla yksi ja tuo piikki tuossa noin menee yksi. Että kyllä tuo korkoero on merkittävä juuri tuolle Kiinankin valuutalle. Toi on hyvä muistaa. Nyt mä oon käyty kolmesta suunnasta tämä korkoero, että että tämä varmaan sille vähän tutummaksi alkaa tulla. Mutta nyt kun mä mietin tästä eteenpäin, ja nythän jos sanottiin, että noiden pankkien pitäisi laskea talletuskorkoa, että se lainakorkokin tulisi sieltä alas, ja nyt kun puhutaan jo niin kasvavasta elvytyksestä, kun tuo Kiinan talous ei niin hyvässä kuosissa, vientiluvut saatiin, oli aika heikot, niin mä sanoisin, että tuo korko, sitä korkoa tullaan nyt sitten laskemaan myös keskuspankin taholta, jolloin tämä niin suunta, että tämä Juani heikkenee niin mä sanotan, että se edelleen on voimassa ihan tästä korkoerosta johtuen no sitten siinä on sellainen niin kuin aasialainen ilmiö joka on hyvä vaan tietää että yleensä jeni ja juani menee aika lailla samaan suuntaan ne ei oikein voi mennä hirveän paljon eri suuntaan koska ne no on ne Aasian isot taloudet ja jos jompikumpi heikkenisi enemmän niin sä sais niin kuin, tavallaan liikaa sitä kilpailuetua eli eli niin kuin nämä kuitenkin menee about samoihin suuntiin, ja niinhän tässä nyt on käynyt, ja kun Jeni on heikentynyt, niin se on tavallaan vähän niin kuin vaan tukenut tota juani heikkenemistä tässä näin. No sitten tulee tämä niin aivan perusasia tietenkin, että mä haluan vielä ottaa esille, että, että tota, Kiinassa asuntomarkkinakriisi, heikko talous, ne yleensä niin kuin heijastuu korkoihin, ne on kuitenkin siinä niin kuin, niin kuin talous, ää, riskiasioita, niin ne tulee niin kuin ensin, ja sitten kor, koron lasku tulee myöhemmin, mutta nämä niin riittää myös sille, että kyllä siihen tuleeista juoniin tulee sitä painetta. nyt tuli niin korkoeroasia, jeniasia, sitten tämä asuntomarkkina, kriisi ja talousasia. Kaikki vie samaan suuntaan. No, onko tämä nyt ongelma? No ei, tämä nyt on niin hirveän suuri ongelma, vaan, vaan tota, kun kiinalaiset vientiyritykset on ongelmissa, niin Heikompi juani tietenkin auttaa niitä ja nostaa niiden tuloksia. Se on ihan fine. Se auttaa niitä. No, Kiinan inflaatio on todella, todella heikkoa, jolloin kun heikko juani tuo sisään tuontihintainflaatiota, niin ei sekään oikeastaan ole ongelma. Jolloin, kun tämä on, vähän niin kuin mana, tämä on niin kuin managerattu valuutta, niin on hyvin ymmärrettävää, että eihän se keskuspankki oikeastaan. Niin kuin halua estää sen juonin heikkenemistä. Se katsoo, että se auttaa taloutta ja, ja kun se pystyy vaikuttamaan juonin arvoon, niin se antaa tämän tapahtua. Ja katsoo, että tämä varmaan nyt elvyttää taloutta lisää. Eli tämä jat, niin tästäkin suunnasta tämä varmaan jatkuu. No, sitten tullaan niin vähän allokaatiomaailmaan, että, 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 että niin kuin sinällään, että Kiinan valuutta heikkenee, niin se yleensä on tarkoittanut sitä, että niin kuin Aasian kehittyvien talouksien osakemarkkinat heikkenee siinä, siinä niin kuin samalla. Ää, onko se nyt sitten se, että se syy on juani heikkeneminen, vai onko se se syy, että ne fundamentit Kiinan taloudessa heikkenee, niin se on musta niin kuin epärelevanttia koska nyt tässä tapauksessa fundamentit heikkenee ja juoni heikkenee. Sitten tilanne olisi toinen, jos fundamentit olisi vahvat. Se olisi todennäköisesti sitten se tärkeimpi asia, mutta sekään ei olisi koko asia, koska tulee nämä kilpailukykyasiat myös mukaan, että kyllä Kiinan yritykset saa tässä nyt kilpailuetua, kun juoni heikkenee. Mutta joo, eli, eli tota Aika varovainen joutuu nyt tämän asian takia olemaan noiden EMA-asian osakkeiden suhteen, että tämä niin heijastuu myös sinne. Onko tämä nyt sitten, sitten jotain samanlaista kuin oli 2015, kun tuli nämä yllättävät devalvaatiot Kiinalta, ja, ja totta, sitähän tuli minikriisi suoraan sanoen osakemarkkinoille. ajateltiin, että maailmantalous on, ää, on niin kuin paljon odotettua heikommassa kunnossa, eli 2015 olla noin, niin tuota, on noin pieni, niin, niin, ja tuolla sitten lisää, niin tuota, ei mun mielestä, että nyt me ollaan kyllä niin kuin, me ollaan ensinnäkin jo heikommalla tasolla, kun me oltiin 2015, ja ehkä niin kuin tällaista ilmiöä, niin, niin, en osaa ajatella, että tapahtuisi, vaan kyllä tässä pitäisi tapahtua niin huomattava iso juoni heikkeneminen ennen kuin me saataisiin tämmöistä kriisinpoikasta niin kuin 2015. Näin. No, sitten mä tuun vielä viimeiseen asiaan, ja se on tämä tota, niinku, pidempi aikaväli, ja, ja, mä oon nyt puhunut tässä aikaisemmin jo tämmöistä kuin BRICS-koinista, eli mä oon puhunut siitä, että nämä, BRICS-maat, Brasilia, Venäjä, Intia, Kiina ja Etelä-Afrikka, niin nämä olisivat suunnittelemassa tämmöistä omaa valuuttaa, ja, ja tota, sitten on nyt on ruvettu puhumaan, on ollut Financial Timesissa jo juttuja ja niin tyttö on niin kuin, saavuttanut tämän, tämän niin kuin päälehtien otsikot, mutta mä en löydä tästä oikein sitä pihviä vielä, että et, niin kuin, sisältö puuttuu jolloin mä en kyllä tähän niin kuin, suhtaudu sinällään kauhean ää, vakavasti tai en ajattele, että tästä tulisi jotenkin merkittävä korvaa ja haastaja dollarille, joka on siis tämän tarkoitus, että tämä haastaisi dollarin. Niin on vaikea nähdä, että tästä tulisi nyt haastajaa dollarille. Ja minä laitoin vielä nämä, nämä tota, valuutat tässä nämä kaikki tähän. Ja toi Juani on ainut, äh, Renimpistähän puhutaan virallisesti siellä Kiinassa, mutta Juani, niin tota, se on ainut, joka on pitänyt arvonsa kaikki nämä, mutta on aika, lailla heikkoja, ja niin tällä on romahduksiakin tapahtunut, että kertoo vaan, että mikä tämä vakaus on näissä valuutoissa. Että kyllä tästä on aika vaikea haastajaa saada. Ja musta tuntuu, että Kiinakin niin kuin tajuaa, tajuaa, sen suhtautuu varmaan niin kuin silleen, että tämä voi olla tie sille, että Juanista tulee se haastaja, ei tästä BRICS-valuutasta. Tämä voi olla se Kiinan lopullinen tavoite tässä asiassa. no, no tota, Ää, miksi sen Kiinankin ää, juanin ää, kehitys niin merkittäväksi valuutaksi taloudessa ja markkinoilla, niin miksi sekin on kuoppainen, niin se tulee siitä, että, että Kiinassa ei ole kehittynyt niitä pääomamarkkinoita, siellä ää, pääomatase on suljettu ja kun on komentomalli, niin ei oikein voi luottaa, että mitä siellä tapahtuu. Niin silloin mun mielestä se niin BRICSin. Valuutan kehittyminen haasteeksi, hyvin epätodennäköistä. Juani, ehkä jollain aikavälillä, kun näitä asioita voidaan korjata, mutta niin sekin on aika vaikea nähdä, että siitä tulisi haastaja. Ja mä nyt kaivoin noita muutamia asioita, jotka kertoo, miten ylivoimainen tuo dollari on. No, tämä reserviasia on tietenkin, valuuttareserviasia on yksi, tämä ei ole ehkä se merkittävin, mutta on kuitenkin yksi. Mutta valuuttareserveistä dollariosuus on 60 prosenttia, euro on 20 ja sitten, me käytetään virallista termiä, niin se on kolme. Dollariosuus on pienentynyt kyllä ihan, ihan niin kuin merkittävästi, osittain sen takia, kun euro tuli ja nyt sitten tämän Venäjän hyökkäys Ukrainaan ja sitten Ukrainan varojen jäädytys, niin sitten ää, näissä Kiinan myönteisissä maissa, niin ollaan kyllä sitten pienennetty ää, dollarin osuutta reserveissä. Eli se, se on niin pienetys siellä. Mutta sitten jos mennään ihan markkinoille, mennään valuuttamarkkinoille, niin siellä dollari on 88 prosenttia, euro on 31 ja renimpi on 7. Ja, ja nämä summautuu nyt 200 prosenttiin sen takia, koska siinä kaupassa on niin molemmat puolet. Molemmat puolet. Mutta niin kuin näette, että dollari on aivan ylivoimainen täällä valuuttakaupoissa. No, sitten jos mennään tavaroiden kauppaan, niin jos otetaan vaikka tuosta niin maksuvaluuttana Swiftistä, niin siellä dollari on 40, euro 37, renimpi on 3, mutta sitten jos mennään, mennään niinku, ihan tosiaan, niinku niinku kaupan rahoitukseen, niin siellä dollari on 88, euro 6 ja sitten ää, renimpi on 2 no, mäkin jo itsekin on, itsekin on puhunut tästä Petro, Petro Juanista, ja, ja tota, Siis äh, Kiinahan on lähestynyt Saudi-Arabiaa, kaikkia äh, äh, arabimaita, äh, niin OPEC plussaa laajasti ottaen ja kaikkia muitakin niin energiaa äh, energia, niin tuottajia. Ja hakee niin kuin sieltä samantyyppistä kehitystä kuin mitä Yhdysvallat aikanaan, kun se loi petrodollarin. No, äh, Sitten kun mä katoin, luin yhden jutun siitä, että että kuinka paljon öljykaupassa käytetään dollaria ja kuinka paljon renimpiä. Niin renimpin osuus on 5 prosenttia ja se kauppa on tuolla Shanghain Inepörssissä. Ja tämä pörssi on perustettu vuonna 2018 ja tämä 5 prosenttia on aika vakaa, että se ei ole noussut tuon vuoden 2018 jälkeen. Eli, eli vaikka nämä lähestymiset on tehty sinne Saudi-Arabiaan ja vaikka, äh, vaikka niin kuin niitä fyysisiä toimituksia maksettaisiin Kiina maksaisi juoneissa, niin ei tämä ole mitenkään olennaisesti näkynyt täällä öljykaupankäynnissä. Fyysinen polio on yksi, ja sitten se, niin kuin kaikki nämä muut markkinatransaktiot on toinen. Eli, eli ei tämä ole nyt mitään niin kuin suurta muutosta tehnyt, jos ajatellaan, että minkä verran dollaria käytetään maailmassa paluttakaupassa ja nyt öljykaupassa tässä näin. Näin. Ää, näin, mä vähän niin kuin sanoin, että no, ei tuo brics valta oikein tuu ja kyllä tuolla Petro, juanillakin on hirveä matka ja yleensäkin niin kuin, on va valtava matka tässä päästä niin kuin merkittäväksi ää, valuutaksi, mutta se mikä ei niin kuin, muutu miksikään on se, että toi BRICSin ää, taloudellinen ja poliittinen voima kasvaa. Ja, ja tota, kyllä nämä on nämä maat, nämä kehittyvät taloudet, niin kyllä nämä on siinä niin kuin Kiina myönteisessä linjassa. Kyllä ne on siellä, siellä et, et, siinä on se vastakkainasettelu ihan selvästi, niin kuin Yhdysvallat ja Yhdysvaltain liittolaiset ja sitten tämä kasvava kehittyvien markkinoiden blokki. Ja yksi asia, jota kansi kyllä katsoa on sitten elokuussa, kun tulee tämä seuraava BRICSin kokous ja, ja siellähän nyt sitten tota... Ää, Ilmeisesti kuullaan jotain uusista jäsenistä ja näitä uusia jäseniä nyt ainakin äh, ilmeisesti siihen Tyrkyllä olisi Iran ja Saudi-Arabia ja sitten tota, näitä arabimaita, UAE, UAE on ainakin yksi, no siellä on näitä maita eli, eli tota, nämä ainakin, mutta sitten on puhuttu, että siellä voisi olla jopa semmoinen niin toista kymmentä, parisen kymmentä, maata, jotka olisivat sitten pyrkimässä tähän BRICS-yhteisöön. Eli, eli tota, kyllä tuo yhteisö näyttää kasvavan ja, ja niin kuin se poliittinen voima, joka siellä kasvaa, niin se on kyllä otettava huomioon. On right. Tässä vähän tämmöistä pitempää tulevaisuutta, mutta tuota, aika merkittävä juttu kuitenkin. Ja katellaan nyt sitten siellä elokuussa kesälomien jälkeen niin kuin tätäkin asiaa. Se on morjasta.